Paula, ootko se kotona? Ei ollut sönköstä edes lapsia tekemään. Sä et oo siinä. Sä et ole siinä. Missäs mä sitten olen? Sua ei oo olemassa. Kukahan se lapsen isä mahtaa olla? Paula ei koskaan vois mennä toisen miehen kanssa sänkyyn. Eikö? Eikö? Onko se niin uskollinen tyyppi? Koska Paula rakastaa mua. Niinhän se rakasti Lasseekin, mutta petti silti. Mun kanssa, niin kuin varmasti hyvin muistit. Ja se tuntuu oikein hyvältä. Sä olet kuollut. Sä olet kuollut. Jos Paula on pettänyt yhden kerran, se pettää varmasti toisenkin. Sähän tiedät, että ihminen ei koskaan muutu. Mene pois. Nyt sä varmaan mietit, että onko Lasse sen pikkunyytin isukki. Enkä mieti. Niin, voihan se olla tai voihan se olla joku muukin. Minä olen lapsen isä. Minä olen 100 varmasti se lapsen isä. Avas. Tää on joku kirja. Onko tää joku tuoreen isän opas? No ne sä oot lukenut jo kaikki. Avaa nyt. Jukke ja Toffe. Tää on se sun kirjoittama. Meidän. Onko sulla tähän jo kustannussopimus? Eikö se ole yksittäiskappale ja oma kustanne? Me voidaan lukea sitä meidän pojalle vaikka tänä iltana. Joo. Luetaan ihmeessä. Tai me voidaan lukea sitä vaikka heti. Se on kaunis tarina kaksospojista, jotka pitää toisistaan niin paljon, että mikään ei voi niitä erottaa. Meillä on täällä iltasatu kesken. Paula nukahti jo, mutta poika kuuntelee vielä. Tää on ihan hyvä kirja. Totuudenmukainen. Kaksosilla tosiaankin on ikuinen side, jota mikään ei voi katkaista. Mene pois. Miksi? Kai mä nyt hyvänä enkä saan omalle pojalleni lukea iltasatua. Häivy itse. Jukke ja Toffe olivat kiivenneet pihapuun oksistolle tutkimaan linnunpoikasia, joiden emon naapurin ilkeä kissa oli hotkaissut suihinsa. Sä olet, Sönkky, mennyt vähän kaunistelemaan tätä meidän lapsuutta. Ei se mitään. Kyllä mä uskon, että mun poikani tulee tykkäämään silti tässä tarinasta. Se ei ole sun poikas. Eikö? Luuletko sä ihan tosissaan, että se on sun lapses? Jukke meni lohduttamaan linnunpoikasia, jotka sönköttivät pesässä. Lopeta. Laita se kirja heti pois. Laita se heti pois se kirja. Mikä sulla on? Aaro, mä olen täysin kyllästynyt suhun ja sun temppuilus. Sä et huijaa enää yhtään kertaa. Et yhtään! Mä aion nyt ottaa selvää sun touhustas. Nyt! Mitä pirua sä, Sönkky, oikein touhuat? Hyvä, että tulit esiin. Nyt selvitetään kaikki keskeneräiset asiat. Oletko sä varma, että sä kykenet selväjärkiseen keskusteluun? Mä olen selväjärkisempi kuin koskaan milloinkaan. Kerropas nyt alkuun, mitä sä luulet tuolta löytämässä? Todisteita. Todisteita. Siitä, että mä olen kuollut niinkö? Niin. Huh? Vaikuttaako mä jotenkin tässä kuolelta? Toi hauta on viho viimeinen paikka, mistä sä voit nyt löytää. Sillä mä olen kaikkialla muualla paljon enemmän kuin tulla haudassa. Sä tiedät sen, Sönkkö, sä tiedät sen. Mä en halua kuulla enää yhtään sun hulluja juttuvasi. Kumpi meistä tässä nyt on hullu? Mietitään nyt oikein yhdessä. Sä lähdet iltakävelyllä ja hairahdut hautausmaalle avaamaan sun veljes hautaa. Kumpi tässä meistä on hullu? Kumpi? Sano se heti! Sä olet siis elossa. Kaikki luulee, että sä olet kuollut. Aaro! Aaro! Aaro!
Sä jätit sitten ne hautausurakoitsijahommat muille. Mikset se voi jättää mua jo rauhaa? Kauhean rumahti sä puhut omalle veljelles. Puhusko tää Jukke tai Toffe? Tällä tavalla. Anna mun elää jo omaa elämääni. Sinä ja sähän olet narsisti. Ei tässä ole kysymys susta. Ja mistä sitten? Mä olen tullut siihen tulokseen, että sä olet täysin väärä henkilö kasvattamaan sitä poikaa. Mä en halua, että siitä tulee tollanen hiirulainen. Siis, mitä sä nyt oikein tarkoitat? Poika saa ottaa mallia omasta isästään. Sähän olet kuollut. Älä sinä Sönkkö siitä murehdi. Kyllä mä hoidan oman poikani ihan